Nyt loppu ammukset. Kävin hautaamassa aseen. Äijähän täällä tekee oikeesti. Metsään ja yhden kaljan tölkin. Pitäisikö meidän lähteä laivamatkalle? Miten mä niinku istun tähän? Sit. Ui jumala. Ai jaha. Tarvitaanko bensaa? Mitäs Kiia tekee? Mitäs teet? Tätä täältä vedestä. Hei. Ei meillä ole mitään bensaa. Voi. Se oli varmaan se, että Marjatta ois antanut sulle. Eikö sä tuota aseen? Aivan. Ai anto oikeesti. Joo. Mitä vittua Marjattaa? Mähän sanoin siellä, tai silloin, että joo, täällä on ase, mutta sitä ei saa. Sitten kun mä tajusin, että kun se sanoi se Marjatta, että saat jotain, kun leikkaat normikoimat. Jaha, no niin. Okei. Aika vitun outo, että Marjasta vaan antaa sulle aseen. Ei mene ihan silleen Suomen lakien mukaisesti. Mut hei, meillä ei oikeesti bensaa. Mä lähden nyt sitten hakkaamaan se yhden. Hei, täällä on viinapullo. Ei juma. Älkää hakkaa mua, ei hakkaa mua, vittu! Joni! Se olutpullo meni rikki, sori. Haista paskaa! Mä kävelen jotenkin tosi hitaasti. Mitä ihmettä? Ja se kun alkaa känni iskeä päälle, niin. Mä oon kännissä. Missä sä oot? Missä sä oot? Mä tuun. Push! Hei, älä jätä mua! Mä haluun mukaan! Vittu! Mä haluun mukaan! Sit! Yes! Hei, joku sammutti multa moottori. No se oli varmaan vittu minä. Ei mäkin tuun. Let's go! Jee! Vittu, kun en saanut teitä tiputettua kyydistä. Voi. Ei kerrankin mennään yhdessä Voisi kivailemaan. Kauppaa! Voisi ottaa se aseen mukaan. No sun käsi vääntyy tolleen, kun sä kääntelet päätäsi. Onks kivan näköistä? Ei. Mitäs tästä pääsee niinku pois? No niin näin. Eiku, mitä vittua? Miten pääsen tälle laiturille? No niin. Täällä on viinaa. Missä on viinaa? Kuka sanoi viinaa? Tässä. Sanoiko joku viinaa? Sitä ei Missä? saa auki. Se pitää varmaan hajottaa. Ei kai. Eikö sä mukaan saa sitä jollain... En minä tiedä, kakkosella. Niin se oli kaappi, niin kuin se on kaapissa, lasikaapissa. Se kaappi ovi aukeaa. Ois pitänyt ottaa kirves mukaan. Siis mikä vittu tää paikka on? Tää näyttää, että täällä on murhattu joku henkilö. No auton romuja joka paikassa. Ja tänne mökkikään ei varmaan pääse. Ei pääse. Mitä vitsi? Siis mikä vittu tää? Hei, käveleks mä jotenkin oudosti? Mitä vittu? Joo, sä oot kyykyssä. Miten pääsen pois kyykystä? Ei, hyttyssavu! Hyttyssavu, hyvät ihmiset, ja viinapullo. No niin, oi, tärkeimmä. kaljaa. Hei, kannetaan nyt nää tonne meidän veneeseen. Vene täyteen ja paskaa vaan. Täällä on ohoviakin. Ei nyt, kuulkaa. Siis mikä nyt vitun sauna tää niinku on? Ihmeellinen. Ottakaa, kun mä juon nyt tän viinanen sitten sitä tyhjäksi. Noniin. Täällä on taloussokeriakin, me saadaan tehtyä kuule kiljut. Niin, vittu, no niin. Saadaan tehtyä mitä? Kilju. Ai niin, kilju. Mullahan on ne ohjeet. Täällä olisi ämpärikin. Ämpärikin mukaan. Otetaan Nyt ämpäri. Kaikki veneeseen mukaan. Eikö tähän ämpärin periaatteessa voisi laittaa kaikki nämä tavarat? Totta. Hei, täällä on kalaa. Mitä vittua? Saako tää nyt laitettu sinne ämpäriin? Meneekö se sinne? Oota. Oota. Jos mä menen näin. Laita mun ämpäriin. Ei. Joni, et mene sen vitu veli! Älä jätä meitä, Joni! Minä puhun vedä siellä ihmisille. Joni! Tänne, saatana! Nyt tuu tänne se vitu veneen kanssa. Meidän pitää nyt tiedä nää meidän niinku... Toimiiks mikään näistä autoista helvettiin? Ei. Onks täällä vittu ruohonleikkuri? Älä. En mä usko, että mä oon sees. Mä tulen sitä. Ootteko te siellä laiturille? No ei oo, kun mua alkoi vituttaa. Ai, Ei, mitä sä teit? Ai. Vene Mikä karkka. tää on? Vene karkka. Äijä tippuu vaan veneestä. Mistä tää ei saa auki tätä paskaa? Mitä sä et saa? Olkaa ajamaan minut rantaan, minä oon kännissä. Ei herra jumala, ihan oikeesti.
Soudan nyt kyllä Airelle. Siis sä oot kyllä niinku oikeesti vitun raskas henkilö. Siis mä kävelen jotenkin ihan vitun hitaasti. Mua häiritsee. Mä oot kännissä. Onks mä kännissä? Miksei kukaan ottanut kirvestä mukaan? Niin. Unohtuu. Mä en edes tiennyt missä se kirves niinku oli. Kyllä niin näköään haittaa, kun piti sen viinapullon. Ei näe yhtään mitään. Viedään nyt edes nää tavarat sinne laiturille. Mihin se sokeri jäi? Sokerilestonen järvi. Voi vittu. No eikö se on venneessä minulla tallissa? No, hyvää, mutta mä tuon vielä kaljaa. Voi vittu tää ketsuppilens nyt. Voi vittu. On se menee lähemmäs, että mä voin heittää nää kaljat sinne. Tämä on jumissa tämä vene. Oi! Olkaa joku työntämään. No Ai ottakaa vittu. nyt, kun mä tuon noita tavaroit sinne. Ja parempi, että oot nyt siellä niinku jumissa, et karkaa mihinkään. No, miksi mä istuin tähän? Mun piti pullo. Ne on liikato lähekkäin siinä, katoin. Hyvä. Älä työnnä sitä, kun se lähtee vittuun. Hyvä. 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 Siinä on ämpäri. Hyvä. Ai no ei ihmekään, että sä oot jumissa, sä oot joku kiven päällä. Vitumainen moukari tuossa alla. Irti. No mennään tai. Nyt ette jätä mua! Mulla on vielä täällä Karjalla tölkkikin. Mihin tölkki meni? Sä heitit mua tölkillä. Hei, täällä on joku toinen tölkki täällä. Joo, kun mä jätin sen siihen, että se voi heittää kyytiin. Ai. No ottakaa nyt, tässä on yksi. Tosiaan Voi voi vittu! Tuo se on menetetty tapaus nyt. Mitä vittu? No niin, nyt mä tuun. Oi saakeli. Ai, mun pitää istua! Apua! Seuraavalle ryöstöretkelle. Älä tiputa sitä ämpäri. Voi vittu. Voi! No niin, nyt nappaat sen sieltä vedestä, kuule kyytiin. Lähteekö ne? Istu Jasmin saatana! Ja ota se ämpäri sieltä vedestä nyt. Ei mä näe Se mitään on. ämpäriä. Ota sä se. Se on vettä täynnä. No hei, no ilmaiset vedet. Noniin, Istu alas. pysy vedet mukana. Siis lähteekö ne meidän tavarat tästä? Mulla aina välillä näkyy ne tässä ja välillä ei. Joo, on ne kyydissä. On ne Ne kyydissä. vitun glitchaa ihan huolella. Ne vaan niinku koko ajan lähtee pois tästä. Mulla on nyt tää täynnä vettä, niin mä pysyn nyt tässä tälleen näin. No niin. Hyvä. Ei niinku hölskytä pois. Nyt käydään tällä Näkisin- saaressa vielä ja sit mennään katsomaan. Okei. Hei, Näkisin, pyrittikö että sä miltä katsoa, mitä siihen näyttää. kiljuun tai kaikkea tarvitsee? Joo, oja. Sitten mä en näe mitään. Tuolla on laituri. Journal. Katsotaan. Hei! Oho, sori, jäi vähän kauas. Hei! Tänne on tullut lisää tehtäviä, koska me ollaan nyt Marjatan ruoho ajettu. Täällä Ai me on, ollaan. että get more mosquito deterrent. Ai tää on joku eri. Joni! Joni, älä sitten vittu tapaa tässä. Respaana pökillä! Et sit tapa mua, vittu, sä tarvit mua nyt tänne. Ai vittu! No, laita sauna lämpöön. Minne polku vie? Mitä polku niinku oikeesti vie? Tulitteko sä tätä polkua pitkin? Hei, et tapa mua nyt sitten oikeesti. No en. Saatana. Vittu, Huhhuh. tuossa oot kyllä sairas tyyppi oikeesti. No kun näin kirveen, niin pakkasta oli No eilalta. pakkohan vittu se tää oli. Pistä sauna lämpöön. Se on ihan hiljaa siellä, kun tää vituttaa. Meni hermo. Oi! Vasta viestiin! Hei, täällä on tällaisia kaarnoja, mutta eiks meilläkin ollut kaarnoja? Oliks meillä kaarnoja? Oh. Mutta ei kai niitä nyt tarvii. Siis tää on joku tällainen grillipaikka. Missä vitussa se mökki on? No se grillipaikka, se olikin, ei sillä muuta ole. Häh? Kota. Oikeesti? No vittu, tää on ihan Kyllä. paskapaikka. Eiks täällä No ole se oli mitään vähän. muuta? Ne oli kyllä aika tyhjän näköinen. Mettää täynnä vaan.
Ihan turha reissu, mutta tää polkuhan tää haarautu. Olisiko siellä toisessa puolessa jotain? Vittu, mä haluan kuulla nyt vittu hyttysiä mun korvis. Niin, oisit ottanut sen ohvin mukaan. No helvetti, mä toin vittu kaljat ja ämpärin. Ja toi yksi ei tuonut mitään. Niin, mä olisin voinut jelppaa, mut ei. No ei vittu. Se oli Ei. ihan sen makkaratikun kanssa. Siis täällä on joku vitun laituri täällä keskellä metsää. Niin oli joo. Sieltä löytyi bensaa. Onko täällä mitään eläimiä? Jos joku karhu tulee ja tappaa mut. Oi vittu, täällä on tää muurhaispesi. Hui saatana. Täällä on ihan vitusti näitä. Onks nää kiviä? Mä en tiedä. Mun grafiikat ei kerro. Joni, lähit sä nyt sen veneen kaa vittu? En. Tänne nyt takaisin. Saatana, et Se jätä on mua mökillä. tänne. Voi vittu, Joni! Nyt tuut hakee mut täältä. Joo, ja minä tuun täältä. Oho, ai, ai. Onkohan mä tulos oikeaan suuntaan? Ehkä. Sauna on piellä. Hei, Oikeesti. miten sä sait sen päälle? No mä raapasin tulitikun ja sytyin. No mitä Mitä vittu? vittu? No mut siis miten? Jumalatteen kanssa. No miten niin miten? No me yritettiin joku 1 000 000 kertaa sytyttää se. Näin mä ymmärsin. Joo. No miten sä sait sen syttymään? Minä otin sen tulitikku askin, raapasin sen tikun ja tuikkasin sen sinne pesään ja sitten se syttyi. Niinhän me tehtiin. Niin. Ai olisiko se tulitikku Oi. pitänyt sitten jotenkin niinku heittää sinne? Ei. Sä hiireen oikealla painat, niin siinä on se aim. No niin, mä tein. Niin, ja sit mä vaan pidin sitä tarpeeksi kauan siinä ja sitten syttyi. No niin, Ai, me tarpeeksi kauan. No kyllä mä No ei yritin mä. aika kauan koida pitää sitä siinä. No, en tiedä, mutta nyt on sauna lämpiä. Mä laitoin ovenkin kiinni. Ei mitään, mutta Kiia vei ton bensatankin tosta veneestä. Ai se niinku kuului siihen. Voi vittu. No tuollahan se. Niin, kato. Mun kallio täällä tulee. Äläkä aja mun päälle. Varo. Pitäisikö hakemassa se hytlysmyrkky sieltä, kuulkaa hyvä tiimi. Niin pitäis. Ui. Ai niin, sieltä vastaan. Äläkä tapa mua! Ei tapa mua! Mä en edes saa sitä siitä enää. Ihan oikeesti, Joni, mä sanon sulle. Vittu. Et! Oi, mä käyn hakemaan sen hytlysmyrkyn. Mä en aio tehdä enää mitään. Semmosta.